hyvää iltaa, arvoisat Suomen sotahistoriallisen seuran jäsenet, hyvät naiset ja herrat. Tuossa jonkun läsnäolijan kanssa jo vaihdettiin muutama sana ennen tätä tilaisuuden alkua, että jos joku olisi tammikuussa 2020, kun seura edellisen kerran kokoontui tänne esitelmään, se oli itse asiassa miniseminaari, todennut, että seuraavan kerran kokoonnumme täällä syyskuussa 2022, niin sitä ei kovin moni olisi uskonut. Hienoa, että näin moni seuran jäsenistä on päässyt paikalle, ja semmoisen muutoksen tietysti tämä korona-aika meidänkin toimintaan toi, että nämä verkkoesitelmät tekivät läpimurron myös meidän seurassa, ja kun viime lokakuussa tehtiin ensimmäinen vuoden 1941, jatkosodan vuoden 1941 käsitellyt verkkokeskustelu, tähän päivään mennessä se on kerännyt jo yli 25 000 katselukertaa. Tämä Tieteiden talon sali saisi olla aika monta kertaa täynnä, eli kyllä tämä niin kuin, murros on tältäkin osin tavoittanut seurata. Se kyseinen keskustelu osoittautui niin suosituksi, että päätimme, että jatkamme tänä vuonna, kun jatkosodan vuodesta 1942 tulee 80 vuotta, samanlaisella teemalla, mutta siirrymme siitä hyökkäyssotavaiheesta vuoden 1942 tapahtumiin, mitä silloin Suomen rintamilla tapahtui, minkälaisesta sodankäynnistä silloin oli kyse. Ennen kuin päästetään illan keskustelijat irti, niin on ehkä syytä muutamassa minuutissa luoda tausta, mitä tapahtui vuonna 1941. Kuten tiedämme, jatkosota alkoi 25. kesäkuuta. Kuten tuosta vasemmanpuoleisesta kartasta näkyy, toivon mukaan myös sinne taakse. Valojen säätäminen on vielä tämän remontin jäljiltä vähän vaiheessa. Kysyin äsken vahtimestarilta, että saako valoja pois. Hän sanoi, että hän ei ole siinä onnistunut, en käynyt itsekään kokeilemaan. Mutta näemme kuitenkin tuosta vasemmanpuoleisesta kartasta, että joulukuun alkuun 1941 hyökkäys oli edennyt niin Karjalan kannaksella, Aunuksen kannaksella kuin Maaselän kannaksella. Eli periaatteessa kaikki ne, ja käytännössäkin kaikki ne alueet, jotka talvisodassa oli menetetty, joko puna-armeijan hyökkäyksen tai sitten talvisodan jälkeisen rauhansopimuksen myötä, niin ne oli vallattu takaisin ja monia alueilla oli edetty myös pidemmän. Mutta se, mihin haluan kiinnittää teidän huomiota tämän keskustelun aluksi, on se, että se hyökkäyssodankäynnin hinta oli karmaiseva, jos näin voidaan sanoa. 3,5 ensimmäisen sotakuukauden aikana kesällä ja syksyllä 1941 noin 21 500 sankarivainaa. Lähes tulkoon yhtä paljon kuin talvisodan puolustustaistelussa. Ja kun oli edetty joulukuun alkuun mennessä noille näkyville tasoille, toinen asia, mihin haluan kiinnittää teidän huomiota, on se, että jatkosodan, eli silloisen kesäsodan päättyminen ei ollut edes horisontissa. Ei. Armeija oli edennyt noille kannaksille, mutta ei ollut minkäänlaista tietoa siitä, milloin sota loppuu, miten sota loppuu ja millaisessa tilanteessa se sota loppuu. Eli tämä oli oikeastaan se suomalainen sielumaisema, jos sitä näin jälkikäteen pitäisi arvioida tuolloin vuoden 1941 lopussa. Tällaisesta tilanteesta meidän illan keskustelijat aloittaa taittamaan peistä jatkosodan vuodesta 1942. Tämän lyhyen alustuksen jälkeen toivotan lämpimästi tervetulleeksi illan asiantuntijamme, filosofian tohtori ja sotahistorian professori Petteri Jouko. Tervetuloa. Niinkään filosofian tohtori, maanpuolustuskorkeakoulun merisotataidon historian dosentti Juuso Säärä. Ja sotatieteiden tohtori, maanpuolustuskorkeakoulun ilmasotataidon historian dosentti Jussi Pajunen. Annetaan esityille asioille. No niin, nyt pääsemme itse asiaan tuon lyhyen alustuksen jälkeen. Lienee alkupuheenvuorojen aika, miten te luonnehtisitte Suomen armeijan tilannetta tuolloin vuoden 1941 lopussa, professori Joulu. Niin, kiitos kysymyksestä ja
Hyvää iltaa kaikille. Tietysti kun tätä jatkosotaa käsitellään, niin jollain lailla pitää aina lähteä siitä isommasta raamista. Ja se isompi raami on tietysti Eurooppa, jolle nyt sitten koko maailma. Ja luonnollisesti kun puhutaan Suomesta, niin se on Saksa. Ja jos ajatellaan tuota kesäsotaa, niin kuin puheenjohtaja hienosti kuvasi sitä, minkälaiseen sotaan lähdettiin, niin saksalaiset, niin kuin te lähdette tuolta kuvasta, niin ei ole onnistuneet valtaa Leningradiin, mikä on tietysti Suomen kannalta ihan keskeinen juttu ja tulee vaikuttaa tämän koko vuoden 1942. Niin ikään Murmanin rata on toki katkaistu tuolla alhaalla Petroskon kohdalla ja vähän pohjoisempanakin, mutta rata osin on auki tuolta Arkangelista etelään. Ja Moskovan valtaan. Eli tilanne on niin kuin suomalaisten kannalta, niin siihen sotaan, mihinkä ehkä lähdettiin, niin näkymät ei välttämättä ole optimistiset, jos se nyt vielä tässä vaiheessa niin kovin pessimistisetkään. Mä menen siihen ryhmitykseen sitten ehkä tuolla vähän myöhemmin. Tämä ei ihan hiljaista ole, sillä tammikuussahan käydään syvällä taisteluita. Neuvostoliitto tekee pienimuotoisia vastahyökkäyksiä muun muassa Kolan alueella. Ja näin ollen niin kuin tuntuma sodankäyntiin on olemassa. Tappioista jo itse asiassa en jatkakaan enempää, koska puheenjohtaja mainitsi. Minulla ei puhuta tässä vaiheessa. Hyvä, kiitos. Tosiaan Säämänen, haluat jatkaa. Joo, kiitoksia. Mä luonnollisesti niitä asiaa tarkastellut tuolta Itämeren ja tietysti suomalainen näkökulmasta. Merivoimien kannaltahan tämä tilanne näytti syksyn tappioista huolimatta niin melko positiivisen. Eli aloite oli siirtynyt siinä 41 syksyn aikana suomalais-saksalaisille laivastovoimille, kun Neuvostoliiton Itämeren laivasto oli vetäytynyt tuolta Angosta ja suomalainen etelärannikolta sinne Leningradin edustalle, kun maarittama oli edennyt sinne kohti Leningradin. Tämä vihollisen, merivihollisen toimintamahdollisuuksien heikkeneminen mahdollisti luonnollisesti sitten tuon pintataistelualusten painopisteen luomisen tuonne Suomenlahdelle. Mutta pelkästään, jos sitä tarkastelee niin kuin Suomen merivoimien kannalta, niin sellaista selkeää painopistettä ei olisi voitu luoda. Eli kyllä tässä niin kuin selkeästi tuo saksalaiset ja Saksan merivoimat näytteli niin kuin merkittävää osaa. Meririntaman siirtyminen sinne itäiselle suomalaiselle tarkoitti siis käytännössä sitä, että kun merivoimat keskittyi vuodesta 1942 alkaen meriliikenteen suojaamiseen, niin Suomenlahden saarien haltuun saaminen mahdollisti käytännössä sen neuvostolaivastoliikkeiden aika tarkankin seuraamisen ja tavallaan ennakoimisen siellä keskisen suomalaisen läntisen suomalaisen alueella, eli siihen tarvetta tuli. Eli tavallaan rajalliset resurssit pystyttiin tästä tilanteesta johtuen tai sen johdosta käyttämään sitten hyvin ja optimaalisesti hyödyksi. Täytyy siis muistaa se, että oikeastaan vielä näistä rajallisista resursseista, eihän tämä Itämeri ja varsinkaan Suomenlahti ollut millään tavalla saksalaistakaan painopistealuetta. Saksan merivoimat taisteli Atlantilla. Suomikin pystyi oikeastaan vaan asettamaan sitten itäisen suomalainen, keskisen suomalainen lisäksi saattuen toimintaan sitten jäämurteen ja muita oikeuksia. Sitten ehkä yksi asia, jonka haluan tässä vielä nostaa rannikkojoukoista esille, on se, että kun nyt tavallaan Suomenlahti rauhoittui, Saaristomeri rauhoittui, ei ollut suoranaista vihollisuutta, niin tämä mahdollisti taas sen, että rannikkojoukkoja pystyttiin sitten siirtämään niin laatu. Kiitos. Jussi Pöytä. Kiitoksia. Kaiken kaikkiaan tunnelmat olivat tietenkin vuoden 1941 lopulla ilmavoimissa varsin kaksijakoiset, sillä ilmapuolustusjoukkojen valvontavastuulla olevat alueet ja yhtä lailla ilmahyökkäyksiltä suojattava alue oli kasvanut hyvin voimakkaasti kesän ja syksyn kuukausien aikana, mutta toisaalta tehtäviin käytettävien joukkojen määrä oli vähenemässä. Tällä viittaan siis lähinnä suojajoukkokokoonpanon siirtymisvalmisteluihin. Iso-Britannian sodan julistus
itsenäisyyspäivänä 1941 lievensi osaltaan näitä kokoonpanojen supistamisvaihepaineita, eli suojajoukkokokoonpanoihin siirtyminen sellaisenaan keskeytettiin hetkellisesti ja osaltaan suuntaa muuttaen, mutta toisaalta ilmapuolustuksen näkökulmasta se myös merkitsi ilmahyökkäysten uhkaa, ei pelkästään itäiseen Suomeen, vaan ainakin teorian tasolla myös Suomen länsirannikolle ja laajemminkin Länsi-Suomeen. Siis käytännössä uhanalaiseksi muuttui uudelleen se alue, joka oli tyhjennetty juuri ilmapuolustuksen joukoista hyökkäysvaiheen aikana, jotta voimia voitiin keskittää hyökkäävän kenttäarmeijan tueksi. Tästä Länsi-Suomen ilmauhkasta, ennen kaikkea nyt Turkua koskien, keskusteltiin varsin vilkkaasti joulukuun päivinä 1941, mutta tosiasiassa tämä uhka osoittautui teoreettiseksi ja käytännössä olemattomaksi jo vuoden loppuun mennessä. Lopuksi ehkä nostaisin vielä esille yhden asian, joka on ilmavoimien johdon suunnanmuutos siinä mielessä, että he alkoivat osoittamaan selvästi suurempaa halukkuutta niin kehittämistoimintaan kuin erilaisiin kokeiluihin, kuin myös koulutuksen systemaattiseen käynnistämiseen. Ja tätä voi pitää ehdottomana edellytyksenä niille toimenpiteille, joita sitten hetken päästä vuoden 1942 tapahtumina tarkastelemme. Kuten puheenjohtaja totesi, myös ilmavoimien johdossa todettiin, että sota ei ollut loppumassa lyhyen. Kiitos. Eli sodan jatkuminen oli selviö ja rintamat oli pysähtynyt paikalleen. Millaisessa kunnossa Suomen armeija tuolloin tammikuussa 1942 oli, jos katsotaan sitä maalla, merellä ja ilmassa, jos professori Jouko aloittaa maanpuolustuksesta? Joo, kiitos. Siis todellakin, niin kuin tuosta kuvastakin näkyy, niin ollaan kolmelle kannakselle ryhmitytty ja meillähän on rivissä, tai Suomella on rivissä siinä vaiheessa yhä 16 divisioonaa, kun katsotaan tammikuun alun noita vahvuusilmoituksia. Painopiste on Karjalan kannaksella ja sitten tuolla Karjalan armeijan alueella, niissä yhteensä on 13 divisioonaa. Mutta tämähän ei tietenkään ollut tavoitetila, että meillä olisi tammikuussa ollut rivissä 16 divisioonaa, vaan jo syksyllä oli aloitettu kaavailuta siitä, että miten puolustusvoimat kenttäarmeija demobilisoidaan sen jälkeen, kun on päästy tavoitteisiin. Tuollainen 500 000 miehen ottaminen riviin, niin se oli tietysti kansantaloudellisesti valtava ponnistus, ja tähän varmaan keskustelussa palataan vähän myöhemminkin. Ja näin jälkeen tehtiin useita suunnitelmia siitä, miten tästä 16 divisioonasta päädyttäisiin suojajoukkoihin, johon Jussi Pajunakin jo viittasi. Tehtiin suunnitelma 18 prikaatista. Meillä oli välirauhan aikanakin prikaatia. Idea oli taas, että tehdään 18 prikaatia tuonne uudelle alueelle, jotka sitten mahdollisesti täydennetään divisioonan vahvuuteen. Ja suunnitelmaa viedään hyvin pitkälle. Idea on se, että pidetään rivissä varusmiehiä. Meillähän on asevelvollisuus 2 vuotta. Ja muutamaa nuorinta ikäluokkaa, ja sillä miehitetään nämä prikaatit ja muut kotiutetaan noihin talouden ja kotitilojen töihin. Ja näin ollen tällä ratkaisulla on 250 000 saatu kotiutettu, ja se on tietysti valtava määrä sen aikaista Suomesta työvoimaa, mutta tämä ei toteudu. Sotatilanne säilyy sen kaltaisena, että saksalaiset ei pääse Leningradiin, yleistilanne on heikko, ei päästä kotiuttamaan joukkoja kuin tämmöisellä juustohöylällä. Että 2 divisioonaa kotiutetaan kokonaisuudessaan. Sen lisäksi käytetään jalkaväkijoukoista tämmöistä, jos leikkisesti voisi sanoa, tämmöistä ikähöylää. Muutaman vanhin ikäluokka kotiutetaan. Sitten tehdään vähän tämmöisiä, mitä mä sanoisin, tilapäisiä ratkaisuja tai ratkaisuja, jotka ei ehkä ihan mietitä loppuun, että kevyistä osastoissa luovutaan divisioonissa. Ja näin päästään kotiuttamaan 100 000 miestä kuitenkin toukokuun mennessä. Saadaan sitä työvoimaa, karvasevaa työvoimaa maataloudessa, hyvin työvoimavaltaisessa maataloudessa, mutta jos tässä lyhyesti, niin missä mentiin maavoimissa? Entäs jos siirrytään merelle, mikä tilanne oli siellä? Joo, jos aloitetaan tietysti nyt ensin taas laivastosta, niin kyllä me voidaan sanoa, että kokonaisvahvuus, mitä laivastolla oli käytettävissä, kun puhutaan venettä suuremmista aluksista, niin oli noin 40. Ja näistä täysverisiä taistelualuksia oli Panssarilaiva Väinämöinen, Ilmarinen oli menetetty syksyllä
yksi, 5 sukellusvenettä välirauhan aikana valmistuneet, 2 miinalaivaa ja sitten merivartiolaitokselle 30 jälkipuoliskolla valmistuneet vartiomoottoriveneet. Sen sijaan tykkiveneet, ne oli jo tuolta ensimmäisen maailmansodan ajoilta ja moottoritorpedoveneet oli 20-luvun lopulla hankittuja. Niitä nyt ei voinut enää tuossa vaiheessa laskea. Taistelualustalusta on niin teoreettisesti, mutta käytännössä ei jouduttiin käyttää sotatekniikasta, mitään muutakaan ei voinut. No, rannikkotykistön osalta tilanne oli sitten jo vähän valoisampi, tykistö oli riittävästi, se oli ajanmukaista ja oikeastaan se mikä oli tapahtunut jo tuossa välirannan aikana, eli rannikkotykistöä tai rannikkojoukkoja oli uudistettu merkittävästi. Rannikkoprikaita kokoomana, eli aselajin joukot tukivat sen kiinteästi taistelua. Ja tämä uudistus oli testattu ja osoittautunut onnistuneeksi tuossa syksyn 41 aikana. Ja se, mikä oikeastaan sitten rannikkojoukkojen ongelma oli, niin tässä Petteri joulukin mainitsi, niin sielläkin tuli näitä vanhempien ikäluokkojen kotiutumista. Ja miesmäärä jouduttiin supistamaan. Ja hyvin pitkälti ne supistukset sitten kohdistuivat nimenomaan rannikkojalkojenkin joukkoon, jotka olivat esimerkiksi Hangon alueella, ne olivat ihan ratkaisemassa. Ja siellä havaittu, että jalkaväkijoukkoja tarvitaan. Samoin niin kuin Itä-Suomessa on tarve oli havaittu. Seuraus tästä oli se, että rannikkojoukot ryhtyivät entistä staattisemmin taistelemaan. Eikä tietyllä tavalla voidaan sanoa, että palattiin siihen talviskaan taistelutavalla. Kiitos Jussi Pajunen, entäpä ilmasodan käyttö? Kiitos. Alkuun on ehkä syytä todeta, että tammikuussa 1942 ilmavoimat oli ensinnäkin vielä monilta osin hyökkäysvaiheen ryhmityksessä, mikä tarkoitti joukkojen käytön painopistettä sotatoimivyöhykkeelle. Lentojoukot itsessään olivat suuressa kuvassa 4 lentorykmentin ja erillisten lentolaivueiden kokoonpanossa. Jatkosodan ensimmäisen vuoden aikanahan näistä rykmenteistä lentorykmentti 4 oli ainoa pommituslentorykmentti ja 1 rykmenteistä oli täydennyslentorykmentti. Tämä siis siksi, että välirauhan aikanakin toiminnassa ollut lentorykmentti 1 oli edelleen erillisten lentolaivueiden kokoonpanossa, niin kuin se oli suunniteltu sodan ajan kokoonpanossa muodostettavaan. Käytännössä se tuki sotatoimivyöhykkeellä olevia yhtyeitä laivoittain. Ilmavoimissa toki valmisteltiin jo syksyllä 1941 saatujen hyväksyntien mukaisesti 5. lentorykmentin muodostamista, mutta vielä tässä vaiheessa aika ei ollut kypsä tälle laajennukselle, sillä lentokonekalustoa ei yksinkertaisesti ollut riittävästi 5. lentorykmentille. Lentojoukkojen toiminta, jos katsotaan tehtävien tasolla, painottui lentotiedusteluun niin päämajan hyväksi, eli käytännössä kaukotiedusteluun, sekä sitten yhtymien tietotarpeiden täyttämiseen hieman pienempi mittaisella lentotiedustelulla, sekä sitten ajoittaisiin ilmataisteluihin painottuen rintama-alueelle sekä Suomenlahden alueelle. Ilmatorjunnan ja siihen kuuluvan ilmavalvonnan osalta painopiste oli edelleen niin ikään sotatoimivyöhykkeellä, vaikkakin joukkoja oli jo ryhdytty siirtämään takaisin kotiseudulle hyökkäysvaiheen jäljiin. Käytännössä tämä tarkoitti sitä, että vuoden 1942 alkuun mennessä 2 ylipäällikön ilmatorjuntareservin 4 ilmatorjuntapatteristosta oli siirretty Tampereelle ja Helsinkiin suurten asutuskeskusten suojaksi. Niin ikään kuin jo aikaisemmin hieman viittasin kotiseudun ja ennen kaikkea Länsi-Suomen tyhjentyneeseen alueeseen, niin Länsi-Suomen alueelle lähinnä ja sitä Tampereen ympäristöä silmällä pitäen oli muodostettu myös uusi johtoporras tai ehkä ennemminkin yksittäinen johtaja eli kotiseudun ilmatorjuntakomentaja, joka koordinoi sitten ilmapuolustuksen järjestelyjä Länsi-Suomessa, jonne voimavaroja ja joukkoja alettiin uudestaan asemasodan aikana keskittämään. On toki mainittava keskeisenä uudistuksena myös
meripuolustuksen ja ilmavoimien yhteyden muodostuminen entistä tiiviimmäksi. Eli heti tammikuusta 1942 alkaen uudistettiin ilmapuolustuksen johtosuhteita etelärannikolla. Käytännössä tämä tarkoitti sitä, että vastuu rannikon ilmapuolustuksessa siirtyi merivoimien komentajalle. Toki käytännön työtä tekivät hänen alaisensa ilmatorjuntakomentajat eli meripuolustuksen joukoissa. Nämä kaksi uudistusta, mitkä tehtiin kotiseudulla ja rannikoilla, loivat kuitenkin edellytykset siihen, että vuoden 1942 ensimmäisten kuukausien aikana voitiin lakkauttaa viimeiset kotiseudulla toimivat ilmatorjuntapiirit, eli ilmatorjuntapiiri 1 painopisteesti Helsingin ja Uudenmaan suunnasta ja ilmatorjuntapiiri 2 Lounais-Suomen suunnasta. Ja täten helmi- ja maaliskuun taitteeseen mennessä välirauhan aikana muodostettu ilmatorjuntapiirijärjestely oli purettu kotiseudulla. Kiitos. Kuten puheenvuorosta kävi ilmi, vuoden 42 ensikuukausina isoja operaatioita ei toteutettu. Oikeastaan ensimmäinen, kuten tiedämme, on sitten maaliskuun lopussa 42 Suursaaren valtausoperaatio. Miten tämä keskellä itäistä Suomenlahtea sijainneen saaren valtaus keskellä maaliskuista talvea, miltä saaren valtaus näyttäytyi, Juuso Sämmönen? Joudun pelkistää aika. Kiitos lyhyesti. Mä tiedän, että sä puhuisit koko illan tästä, jos saattaisiin vaan valtuun. Tämä Suursaaren menetys oli tietysti aika ikävä särö siihen meririntamaan, joka ulottui sieltä karkeasti Kotka-Haminan tasalta Suursaareen ja sieltä sitten tuonne Narvan alueelle Viron puolelle. Kun Suursaari menetettiin, niin oikeastaan vain pari päivää saaren menettämisen jälkeen niin, ryhdyttiin jo suunnitelmaa laatimaan, ja ensimmäinen suunnitelma valmistui muistaakseni 5. tammikuuta, joka oli siis aluevastuullisen Itä-Suomen Lahden rannikkoprikaatin laatima muodos, ei siis vielä mikään lopullinen tai täydellinen suunnitelma. Ja oikeastaan lähes samanaikaisesti sitten Itä-Suomenlahden rannikkoprikaatissa ryhdyttiin myös kouluttamaan siellä olleita rannikkojoukkoja, rannikkojalkaväkijoukkoja tähän jälkeen taistelutoimintaan. Jo silmällä pitäen sitä, että Suursaari otetaan takaisin. No, viikot etenevät ja kohti kevättä ja valtausoperaatiota, ennen kuin se käynnistyy sitten tuolla maaliskuun lopussa, niin tämä edeltää aika intensiivinen ilmavoimien ja nimenomaan rannikkojoukkojen tekemä tiedustelu siellä Suursaaren alueella. Ja vaikka ensimmäiset hyökkäyssuunnitelmat olikin tehty merivoimien joukoissa ja merivoimien komentajan ohjatessa toimintaa, niin käytännössä tämä siirrettiin, tämä Suursaaren valtaus, operaation komentajuus, generaalimajori A.O. Pajarille maaliskuun 10. päivä. Ja samalla tai lähes samanaikaisesti sitten siirretään Kannakselta lisäjoukkoja tuohon Suursaaren valtaukseen 2 pataljoonan verran. Ja tällä tavoin se hyökkäysvoima niin oli huomattavasti suurempi kuin mitä merivoima tuli sitä alun perin suunnitelmaa. Miten sitten tämä operaatio käytännössä, kun se käynnistyy, niin nopeasti koulutetut joukot, jotka oli sieltä Kannakselta siis siirretty, niin siirretään sitten 26. päivä maaliskuuta kuorma-autolla niin tuonne jälleenarvottuja teitä pitkin sinne lähtöasemiin. Marssi hiihtäen aloitetaan Suursaarta kohti puolilta öin, ja sitten saaren valtaus käynnistyy 27. maaliskuuta aamuyöllä siinä kello 4 jälkeen siten, että etelästä ja lännestä hyökätään ja idässä on sitten tämmöinen sitova hyökkäys, jolla pyritään sitten puolustajoukkoja sitomaan. Kaiken kaikkiaan siis kuuluu 3000 miestä tähän taisteluosaston pajariin tai P:hen, ja taisteluosasto saa hallitsevat maastonkohdat haltuunsa oikeasti siinä iltapäivän kuluessa, ja koko saari on
Nämä nyt sanoo kuitenkin käytännössä suomalaisten halussa korkan taistelun jälkeen. Mutta oikeastaan siis tämä Suursaaren valtaus ja sitten heinäkuussa tapahtunut Somerin valtaus, siis saari, joka sijaitsee, niin noin 40 kilometriä sieltä Suursaaresta koilliseen, niin nämä on tietyllä tavalla siis osoitus siitä, että kun laivastovoimia ei ole tarpeeksi käytettävissä, niin sitten joudutaan rannikkojoukolla pitämään se suomalainen sulku käytännössä pystyssä. Nämä on sinänsä onnistunut, koska Itämeren laivasto ei kykene sitten käytännössä vuonna 1942 tai 1943 suurilla pinta-aluksilla tuolla alueella toimimaan, koska se riski niitä alusten menettämiseen oli liian suuri. Kiitos. Jos Jussi Pajunen aloittaisit operaatiota hieman ilmavoimien näkökulmasta, puhuit tästä meri- ja ilmavoimien kehittyneestä yhteistyöstä, miten se näkyy Suursaaren operaatiossa. Kiitos. Ja kuten Juuso Säämänen omassa puheenvuorossaan viittasikin, niin ilmavoimien tuki tälle operaatiolle oli kaiken kaikkiaan mittava. Ja se oli myös hyvä osoitus siitä tiivistyvästä yhteistoiminnasta. Tämän valtausoperaation tueksi keskitettiin kaikkiaan noin 60 ilmavoimien lentokonetta. Ja se merkitsi noin kolmannesta ilmavoimien sillä hetkellä käytössä olevasta sotakoneen vahvuudesta. Itse ilmavoimien roolina tai tehtävinä tässä operaatiossa oli jo Juuso Säämäsen mainitsema lentotiedustelu, mutta yhtä lailla tärkeitä tehtäviä oli ensivaiheessa suojata operaation keskitettävät joukot, tämän jälkeen suojata hyökkäävien joukkojen hyökkäys ja liike ennen kaikkea avonaisella merialueella ja sitten tietenkin myös tukea sitä hyökkäystä niin pommituksilla kuin sitten lentokoneesta ammuttavalla konekiväritulella eli joukkojen tulituella. Lentojoukkojen lisäksi operaatioalueelle toki keskitettiin myös lisää ilmatorjuntajoukkoja, mutta niiden osuus jäi kuitenkin huomattavasti pienemmäksi tässä operaatiossa. Kun tähän ilmavoimien osuuteen mennään lähemmin, niin voidaan todeta, että nämä lentojoukot muodostuivat pääosin lentorykmentti 3 hävittäjävoimasta, ei sen koko konekalustosta, vaan tietyistä valituista laivueista ja niiden vahvennuksista, lentorykmentti 4 pommitusvoimasta ja sitten taisteluista Pajarille suoraan alistetusta lentolaivuesta 6, joka siis oli muilta osin ollut merivoimien käytössä. Näiden lentorykmenttien ja lentolaivuen 6 komentajat keskittivät johtamispaikkansa operaation ajaksi Kotkaan ja tänne Kotkan komentopaikalle operaation ajaksi saapui toimintaa johtamaan myös ilmavoimien komentaja kenraali Jari Lundqvist. Ja tähän tietenkin on taustaksi mainittava se, että Lundqvistin kokemukset vastuun jakamisesta operaatiosuunnalle määrätylle ilmakomentajalle ja sitten alueella toimiville rykmentin komentajille olivat kovin kielteisiä Karjalan armeijan hyökkäysoperaation ajalta, mikä selittää sitä, että hän päätyi itse vähintään koordinoimaan, jollei johtamaan tämän operaation ilmatoimia. Ehkä voisi summata, että ainakaan siinä vaiheessa Lundqvistin oli hyvin vaikea löytää luottohenkilöitä ilmavoimista, jolle tämän tyyppisen operaation ilmakomentajuuden olisi voinut hyvin mielin ja luottavaisesti suoda. Kuten jo hieman viittasin, niin operaatio oli ajallisesti useamman päivän jopa viikkojen mittainen, eli keskitettävien joukkojen hävittäjätuki käynnistyi jo maaliskuun 18. päivästä alkaen. Käytännössä siis joukkoja suojattiin matkalla Karjalan kannakselta Kotkan alueelle. Näissä maaliskuun lopun taisteluissa lentorykmentti 3 hävittäjät pudottivat noin 30 vihollishävittäjää omien tappioiden jäädessä muutamiin vaurioituneisiin koneisiin sekä haavoittuneisiin lentäjiin. Lentorykmentti 4 toteutti pommituksia hyökkäysoperaation aikana Suursaaren alueelle, vaikkakin heikko lentosää rajoitti ja esti osan näistä suunnitelluista pommituksista.
Lentolaivojen 6 osaksi jäi pääosin lentotiedustelu, mutta se myös tarjosi omilla konekalustollaan suoraa tulitukea haavoittuneille joukoille. Todettakoon myös se, että saksalaisten oli tarkoitus omilla tukevilla ilmaoperaatioillaan tukea tätä valtausta, ei suoraan Suursaareen hyökäten, vaan muualla alueella toimien, mutta sää monilta osin esti nämä saksalaisten aikeet. Operaatio kuitenkin oli Suomen ilmavoimien kannalta menestys ja voisi sanoa, että hyvinkin suuri yhteisoperaatio ainakin siihen aikaan. Kiitos, kun Jussi Pajunen nosti tuon saksalaisten toiminnan esille, niin oikeastaan laajentaisin tätä Suursaare-operaatiota nyt niin kuin yleisemmin osaksi suursotaa ja miten professori Jouko näet tämän operaation, jota käsittelimme nyt Suomen näkökulmasta, niin osana Leningradin saartoa ja osana suursotaa. Joo, kiitoksia. Jos ministeri Häkämies aikanaan tutusti, että Suomella on 3 haastetta, Venäjä, niin kun me katsotaan 42 vuoden päälajaa ja sitä, miten aikalaiset sitä on suunnitellut, niin tuntuu olevan 3 haastetta, se on Leningrad. Ja näin ollen kyse tietysti olikin mahdollisimman paljon siitä, että tällä operaatiolla pussitettaisiin Neuvostoliittoa, neuvostojoukkoja enemmän ja enemmän tuonne Suomen lähen perukoille. Saksalaisilla ei mitenkään erityisen hyvin mennyt tuolla Leningradin suunnalla. Neuvostoliiton vastahyökkäys oli lyönyt saksalaiset tuolta Tihvinän luota pois. Ja ei tuo saarto, se ei missään tapauksessa ollut täydellinen. Puhumattakaan sitten tietenkään siitä, mikä on jo todettu aiemmin, että kädenlyöntiä suomalaisten kanssa ei tuolla syvällä ollut tapahtunut. Mutta kaiken kaikkiaan niin noin Suomen lahen saarethan on vähän niin kuin takiaisia tuossa pohjoisen armeijaryhmän pohjoisella sivustalla Suomen ja Viron välissä. Kiitos. Eli jos mennään keväästä sitten, siirrytään purjehduskaudelle 42 ja mitä sitten tapahtuu ilmassa ja maalla. Jos Jussi Pajunen aloittaisi, millainen tavallaan yleistilanne Suomen rintamilla oli siitä loppukeväästä huhtikuusta 42 kesään 42? Kiitos. Yleistilanne ilmavoimien näkökulmasta oli keväällä ja huhtikuusta varsin rauhallinen. Se eräällä tavalla muodosti pienen suvantovaiheen alkuvuoden mittavampia operaatioita ja sitten kesän aikana vilkastuneen lentotoiminnan välillä. Ja tämä rauhallisempi jakso mahdollistikin sitten keskittymisen joukkojen uudelleenjärjestelyihin ja osaltaan myös kehittämistoimintaan. Jos mennään lähemmin huhtikuuhun, niin tietenkin silloin keskeisenä ja kuumana kysymyksenä oli ilmavoimien kokoonpanon sovittaminen kenttäarmeijan käyttöön ottamaan ryhmäkokoonpanoon, mihin varmasti palataan seuraavissa puheenvuoroissa seikkaperäisemmin. Ilmavalvonnan ja ilmatorjunnan osalta nämä johtosuhdemuutokset olivat varsin kivuttomia ja yksinkertaisia toteuttaa, mutta lentojoukkojen kohdalla nämä uudelleenjärjestelyt viivästyivät aina toukokuulle asti, toki sen jo alkupäivinä maaliin asti saatettu. Käytännössä siis toukokuun alkupäivinä muodostettiin lentojoukkojen 6 kokoonpano ja ryhmitys, jolloin muodostettiin lentorykmentti 1 uudelleen Aunuksen ryhmän alueella toimivaksi lentojoukkojen johtoportaaksi ja sen alle sitten koottiin osa näistä aiemmin erillisinä toimineista lentolaivoista. Tämä käytännössä oli syynä, minkä takia uudelleenjärjestely vei hieman aikaa, koska myöskin se lentorykmentti 1 esikunta piti muodostaa täydennyslentorykmentin esikunnasta ja siihen liittyy tiettyjä järjestelmiä. Tässä ryhmäkokoonpanossahan Maaselän ryhmän alueelle vastuulliseksi lentojoukkojen johtoportaaksi muodostui lentorykmentti 2 ja Kannaksen ryhmän alueella sitten vastuuta kantoi lentorykmentti 3. Edelleen lentorykmenttien päätehtävinä säilyivät näistä uudistuksista huolimatta lentotiedustelu ja ilmahyökkäysten torjunta ja tietenkään pommitustoimintaa unohtamatta lentorykmentti 4 säilyi iskuvoimaisena nelilaivoisena pommitusvoimana. Näiden uudistusten jälkeen erillisiksi lentolaivoiksi jäivät lentolaivojen 14 Rukajärven suunnalla ja sitten edellä jo mainittu lentolaivojen 6
Suomenlahden suunnalla ja lähemmin merivoimia tukien. Kuitenkin voidaan todeta, että nämä olivat vasta ensimmäisiä monista uudistuksista, joita vuoden 1942 aikana tultaisiin tekemään. Kiitos. Mainitsin jo tuon purjehduskauden, se kiinnostaa meitä, kun jäät lähtivät, mitä merivoimissa tapahtuu. Joo, mä menen ehkä pikkusen eteenpäin, enkä pysy vaan tässä kevään rajauksessa, koska oikeastaan tämä tilanne, minkä mä jo kuvasin, mikä alustilanne merivoimissa oli, eli käytännössä heikko, niin se heijastuu sitten koko toimintaan. Mutta on vuoden 42 purjehduskauden ajan. Eli ehkä esimerkkinä vielä tästä, että itäisellä Suomenlahdella hyökkäykselliseen toimintaan tarkoitetut moottorit on perämenet, niin niistä jo pari joudutaan tuossa kevään ja kesän aikana hylkäämään iskussa, niin ei käytännössä ollut ehjää paikkaa, eli ruukun sisällä oli melkein yhtä paljon vettä kuin oli sen ulkopuolella. Aluksen käyttö oli suorastaan vaarallista. Ja sitten siis pääkoneet oli jo siinä kunnossa, ettei niitä pystytty enää korjaamaan. No sitten oikeastaan se keino, että millä tavalla sitä Suomenlahden, tai oikeastaan voidaan sanoa sitä Leningradin saartoa tuolla meririntamalla ylläpidettiin, niin rannikkojoukkojen lisäksi ne oli tietysti tuo miinasodan käyttö. Ja käytännössä siis heti kun jäät lähtivät, niin ryhdyttiin luomaan yhdessä saksalaisten kanssa kahta miinasulkua, ensimmäinen siihen Narvan edustalta Suurhanen itäpuolelle ja siitä sitten Haapasaarelle ulottuva alue ja sitten toinen siihen Porkkala-Taissaaren kapeikkoon tuolla keskiselle Suomellaan. Ja nämä miinasulut oli ensisijaisesti tarkoitettu nyt nimenomaan sukellusveneitä varten, toki siellä itäisellä Suomenlahdella oli myös pinta-aluksia varten laskettuja miinotteita siellä kulkien sisällä. Ja kuinka sitä sulkua sitten vielä miinotteiden lisäksi valvottiin, niin käytännössä suomalaisten vastuulla oli Suursaaren länsipuoli, käytännössä siis tämä Suomenlahden pohjoinen rannikko, laua, ettei neuvostosotilaat sieltä pääse, saksalaiset vastasivat eteläpuolesta ja saksalaiset vastasivat myös tuosta Porkkala-Taissaaren kapeikossa. Ja tarkoitus oli siis käytännössä se, että niin vilkkaa partioilla kuin mahdollista, niin pidetään ne sukellusveneet sukelluksessa eikä päästetä niitä lataamaan akkuja pintaan. Ja rannikkojoukot limitty tähän luonnollisesti sillä tavoin, että he valmistautuivat myös tykistötulalla sitten pitämään nämä sulut alussa, valvomaan sitä aluetta ja tarvittaa sitten myös pinta-aluksen ihmistyminen torjumaan tykistötulalla pinta-aluksen. Kiitos. Ja tästä pääsemme sitten maarintamalle. Kelirikko oli ilmeisesti kova. Kyllä, kelirikko oli kova ja kelirikko, kun nyt mainitsit, niin huhtikuussahan käydään niin sanotut kelirikkotaistelut tuolla Aunuksen kannaksella. Venäläisten tai Neuvostoliiton 7. erillinen armeija aloittaa operaatio, jonka päämääränä on heittää suomalaiset syvärin toiselle puolelle. Se onnistutaan tilanne käytännössä vakauttaa aika paljon paikallisin voimin ja siitä ei, niin kuin, jos ajatellaan koko Suomea, niin mitään merkittäviä ongelmia synny, mutta tietysti nämäkin taistelut osoitti sen, että vastustaja ei suinkaan ole vielä niin kuin kontallaan puhumattakaan, sitä ruvettaisiin nylkemään. Mikä tarkoitti sen, että kun mä mainitsin aikaisemmin siitä, että meillä tätä suojajoukkoprikaatikonseptiota niin kuin lykätään tai oikeastaan päätetään, että ei koteteta merkittävän määrän joukkoja, niin varmasti osaltaan se johtuu tästä. No ehkä tässä yhteydessä nyt sitten, niin tähän näyttäytyy vähän niin kuin passiivisena tämä asemasota maavoimien kannalta, niin on hyvä nostaa tuo Sorokka esille, että näette tuolla, kun katsotte karttaa, niin sieltä löytyy Sorokka, joka löytyy tuon Murmanin radan varresta ja merkityksellinenhän se on sen takia juuri, että siellä on radan risteyskohta, josta päästään sitten Arvonvilvolta radalle. Eli vaikka suomalaiset on saanut Petroskoa haltuun ja rata on tuolta poikki, niin yhtä kaikki toi länsiapu
on mahdollista tuoda niin Murmanskista kuin Arkhangelista niin itäisempää rataa pitkin sitten Neuvostoliiton käyttöön. Ja tämä tiedettiin, tämä radan olemassaolo jo, tämän uuden pätkän olemassaolo jo rauhan aikana. Tässäkin taas nousee esille Saksa. Tietysti tavoitteena oli katkaista tuo rata, jotta länsiapu Neuvostoliitolle katkeisi. Ja suomalaisten suunnittelee tätä koko projektia lähes niin kuin vuoden ajan tosi rajuilla pelkistyksillä. Mutta suomalaiset asettaa yhden aika tiukan ehdon siihen, joka sitten kaataa mun mielestä tämän koko projektin. Eli Leningrad pitäisi olla vallattu. Ja näin ollen, niin siinä niin kun lähdetään, että Leningrad kun on vallattu, voidaan kannakselta ottaa joukkoja tämän tyyppiseen operaatioon. Ja sitten niin toisaalta, kun tämän tyyppisen homman, jossa katkaistaan siis länsiapua, Yhdysvaltojen ja Britannian apua, Neuvostoliitolle lähdetään strategisen tason operaatio eräällä, niin pitää olla jo tiedossa, että Leningrad on kaadettu tuolla niin kuin varmemmalla pohjalla sodan päämäärien kannalta. Ja tätä suunnitellaan todellakin lähes vuoden verran. Loppuvaiheessa ehkä perusajatus on se, että kun te näette tuolla karttasanat Karhunmäki ja Rukajärvi, niin ihan pelkistetysti sanotaan, että näistä molemmista suunnista lähtee hyökkäyskiilat usein yhtymän divisioonan prikaatin voimin kohti Sorokkaa, joka otetaan haltuun. Ja kun tuota karttaa katsoo, niin ei tämä mikään erilaisen helppo operaatio olisi ollut. Että sitä voidaan spekuloida varmaan, että olisiko se onnistunut vai ei. Mutta paljon yli 100 kilometrin matkasta kaikessa muussa kuin maatalousmetsässä, niin puhutaan tällaisen joukon huoltaminen noilla teillä, vähänkin huonolla kielellä, niin varmasti oma temppuunsa. Tästä suunnitelmasta luovutaan. Niin Ryti kuin Mannerheim on sitä mieltä, että ei. Operaatio on kuluttava, b, niin siihen sisältyy isoja poliittisia ulottuvuuksia. Ja nimenomaan niin Yhdysvaltojen kanssa. Suomihan ei ole sodassa siis Yhdysvaltojen kanssa. Ja näitä ja muita argumentteja niin Ryti esittää Mannerheim, ne on mut erinomaisesti kuvattu puheenjohtajan väitöskirjassa ne Rydin argumentit, jotka mun mielestä osoittaa aika hienolla tavalla, että Ryti ei ollut pelkkä poliitikko, vaan Ryti osasi ajatella niin kuin strategista ulottuvuutta, poliittista, operatiivista ja aina ihan käytännön tason ulottuvuuksia. Ainakin mulle sellainen mielikuva tuli, kun mä katsoin näitä argumentteja. Ei muuta, kiitos. Kiitoksia. Professori Jouko nosti esiin tämän Leningradin merkityksen ja Leningrad ei ollut vallattu, mutta kesän oikeastaan isoin operaatio eli Laatokan laivasto-operaatio liittyy tähän Leningradin saaron tiukentamiseen. Juuso Säämänen, mistä operaatiossa oli oikein kyse? Joo, taas on pakko tiivistää. Tavallaan se ajatus siitä, että kun tuosta karkastikin näkyy, niin tavallaan Neuvostoliitto pystyy huoltamaan Leningradia Laatokan kautta, eli saarto ei ollut siis täysin pitää. Ja ajatus siitä, että jollain tavalla pystyttäisiin tähän huoltoyhteyksiin vaikuttamaan, niin se syntyy sekä suomalaisilla että saksalaisilla tuossa talven 42 aikana. Ja ryhdytäänkin suunnittelemaan, millä tavalla sinne huoltoyhteyksille voitaisiin iskeä ja siihen tarvittaisiin sitten jonkinlaista laajasta voimaa. Käytännössä Suomella ja Saksalla ei juurikaan nyt kelvollisia aluksia tuonne ole, ja kuitenkin yllättäen Laatokalle siirretään tuossa kesäkuussa 42, niin 4 italialaista moottoritorpedomenettäjä, ja heinäkuussa sitten tulee vielä 4 saksalaista miinamenettä. Ja nämä oli ne ensisijaiset voimat, joita ajateltiin käyttämään toimintaa Itä-Lavaan. Miten ne italialaiset tulee tähän kuvaan mukaan, niin saksalaiset esittää italialaisille pyynnön, ja tämä on sinänsä ihan looginen. Italialaisilta löytyy kuitenkin sellaisia aluksia, nämä italialaiset moottoritorpedot menevät sellaisia, joita voidaan maitsettuna alueelle siirtää. Ne on noin 20 metrisiä, vähän vajaa pitkiä, pystytään lastaamaan rautatievaunuihin. Saksalaisten snellbootit oli jo tonneissa, niin ne oli lähes 100 tonnisia, ne oli 20-tonnisia tarkistus, jos muista oikein noin. No italialaisten alukset, eli saksalaisten moottoritorpedomeneitä ei olisi
millään saanut, vaikka olisi niin teoriassa hallinnut. Kuljettaminen on mahdoton. Lisäksi italialaiset oli jo Mustalle merelle aiemmin siirtäneet noita omia konttoritorpedoveneitä, eli kokemusta tällaisista mainitsetehtävistä siirto-operaatioista oli olemassa. No, Laatokalla muodostetaan laivastosasto K, eli nimetty komentajakapteeni Kalev Kiasen mukaan, ja hän oli siis osaston komentaja ja sinänsä ihan oivallinen valinta. Kianen oli 20-luvun lopulla opiskellut Italiassa meristökoulussa ja sujuvasti Italiaa ja kyllä näin yhtä sujuvasti Saksaa, eli kommunikointi komentajan niin taholta kyllä oli sujuva. Tietysti miettiä, että kun tuntee vähän italialaista kulttuuria, niin varmaan se Kianen oli oikea valinta, eikä muu suomalainen meriusäri veikkaan, että kulttuurierot esimerkiksi johtamisessa olisi voinut olla vähän erilaisia yhteisympäristöä, ei välttämättä olisi. No, moottoritorpedoveneet ja miinaveneet aloittaa toimintaansa tuolla elokuun alkupuolella. Samanaikaisesti saksalaiset vielä sekittää 21 tykistöllä varustettua lauttaa tuonne niin sanottua siimelautta ja niistä muodostetaan sitten perinteinen taistelulauttalaivue. Mutta tätä ei alisteta siis Kiaselle tai sitä ei liitetä suoraan taistelusta kohon, vaan se toimii sitten aina yhteisoperaatioiden ajan sitten laivastosta kohon kanssa. No, jos tässä nyt sitten jollain tavalla summaa, että kun tuolla Laatokalla toimitaan tuon loppukesän syksyn aikana, kun italialaisveneet tekee noin parisenkymmentä partiomatkaa siellä, niiden aikana saadaan kaksi upotusta aikaiseksi kevyitä laivastovoimia tuolla Etelä-Laatokalla. Miinaveneet tekee viisi miinoitussyöksyä, josta yksi ihan onnistutaan jopa tekemään sinne saattuen väylälle tai huoltoväylälle. Ja saksalaislautoilla on sitten elokuun aikana yhteensä 7 operaatiota, jotka oikeastaan mahdollistuvat vain kun ilmasta lauttoja suojataan ja kun moottoritorpedoveneet siihen suojaukseen osallistuu. Käytännössä kun nopeat moottoritorpedoveneet sidotaan lauttojen suojaamiseen, niin niiden se etu eli nopeus ei kyllä täysin menetä. Eli ei ehkä näin niin kuin meristetään taidollisesti kohdistuneen rakennuksen. Se, mihinkä tämä käytännössä tämä toiminta loppuu, on sitten tuossa lokakuun lopulla, kun nämä laivastovoimat suorittaa yhteisen operaation Suomen jakkarilta vastaan. Lopputuloksena on se, että 4 tykkilauttaa menetetään parille ajojen tykistön täysosuma ja muiden seurauksena. Eikä sitä Majakkasaartakaan saada vallattua, niin voidaan ehkä sanoa, että hiukan nolo loppu tälle laivastotoiminnalle tuolla Laatokalla ja sitten loppuun lopuksi tullut. Kiitos. Mainitsit tuon ilmatuen, jota operaatio tarvitsi. Jussi Pajunen, millainen ilmasuoja Laatokan laivasto-osastolla konkreettisesti oli? Kiitos. Laivasto-osasto ja ennen kaikkea sen tukeutumissatamat tunnistettiin hyvinkin haavoittuviksi ilmahyökkäyksille, joten operaatiokokonaisuuden suunnitteluvaiheessa, mutta jo alkuun on todettava se, että Suomen ilmavoimat ei joutunut kantamaan tätä suojaamisvastuuta yksin, vaan myös saksalaiset ilmavoimat ja ilmatorjuntajoukot olivat keskeisessä osassa tässä operaatiossa. Jos tarkastellaan hieman aikajännettä, mitä Juuso Sääminen tässä toi esiin, niin ensimmäiset ilmatorjunnan merkittävämmät tähän operaatioon liittyvät ryhmitysmuutokset tehtiin jo kesäkuun lopulla 1942, jolloin ylipäällikön ilmatorjuntareserviin kuulunut yksi ilmatorjuntapatteristo ryhmitettiin uudelleen Laatokan rannalle siten, että toinen raskaista pattereista ryhmittyi ja siirtyi Lahdenpohjan alueelle. Käytännössä johtosuhteessa tämä tarkoitti siitä, että tämä ilmatorjuntapatteristo siirtyi hyökkäysvaiheen ja sitä kautta asemasta vaiheen alkuvaiheen ryhmityksestä ja aluksen ryhmästä ilmavoimien komentajan käyttöön. Niin ikään
etelämpänä Laatokalla ilmatorjuntaa vahvennettiin jo kesän alkupuolella. Kannaksen ryhmästä ryhmitettiin kevyttä ilmatorjuntaa Käkisalmen suuntaan, jolla pohjustettiin käynnisteillä olevaa operaatiota. Saksalaisilmatorjunnan keskittäminen operaatioalueelle alkoi sitten heinäkuussa 1942, jolloin ensin heinäkuun alkupäivinä siirtyi ensin yksi raskas patteri ja sittemmin kokonainen ilmatorjuntapatteristo Lahdenpohjan alueelle. Niinikään alueelle ryhmittyy myös tämän patteriston tulenkäyttöä johtava torjuntakeskus. Operaatiota ei suojattu tietenkään yksinomaan ilmatorjuntajoukoilla, vaan myös lentojoukkojen kohdalla suomalaiset ja saksalaiset tekivät tiivistä yhteistyötä. Karjalan kannakselle siirtyi heinäkuun kuluessa yksi saksalaisten Luftflotte yhteen kuuluva hävittäjälaivue, jonka tehtävänä oli tämän laivasto-osaston tai ehkä lähemmin näiden kahden erillisen laivasto-osaston tai joukon suojaaminen. Käytännössä tehtävätasolla tämä tarkoitti sitä, että näiden laivasto-operaatioiden ajaksi kaikki lentotoimintaan liittyvät tiedustelutehtävät ja torjuntatehtävät laatikko-rannikkofrikaatin tueksi siirrettiinkin tälle kyseiselle laivueelle. Laivue tukeutui kesän ajan Karjalan kannaksella Petäjärven lentokentälle Sakkolassa, josta sitten Suomen ilmavoimien ja lentorykmentti 3 osat siirtyivät tämän operaation ajaksi toisille lentokentille. Tämän muutoksen takia tietenkin tehtiin myös pieniä muutoksia ilmavalvontaverkkoon, ja keskeisimpänä uutena teemana oli tietenkin tiivistynyt yhteistoiminta näiden alueelle tulleiden saksalaisten lentojoukkojen kanssa. Tämä torjuntavastuun luovuttaminen lentotoiminnan osalta Laatokalla saksalaisille ei tarkoittanut sitä, etteikö suomalaisten lentojoukot olisivat yhtä lailla tukeneet tätä operaatiota, mutta tällä tavoin he pystyivät keskittymään lähinnä näiden maavoimien ryhmien tukemiseen ja sitten toissijaisesti tukemaan näitä laivasto-operaatioita. Yhtä kaikki suomalais-saksalaiset lentojoukot ja suomalais-saksalaiset ilmatorjuntajoukot siis yhdessä suojasivat tätä laivasto-operaatiota, ja esimerkiksi Lahden pohjassa olevalla ilmavalvonta-aluekeskuksella oli ihan yhtäläiset velvoitteet ilmoittaa niin vihollisen lennoista kuin omien koneiden lennoista suomalaisille joukoille ja alueella toimiville saksalaisille joukoille. Ja jos vielä jatketaan teemasta Leningrad, Jouko, kun viittasit tähän, niin miltä tilanne näyttää, kun katsotaan kesällä Laatokan laivasto-operaation näkökulmasta versus Leningrad? Saksalaisethan, kun tiedämme, siis 41 hyökkäys hyytyi, ja heillä sitten on tavoitteena 42 aloittaa suurhyökkäys uudestaan, kun päästään sulamaan ja tukevamaan aikaan. Ja suuret tavoitteet 42 offensiiveissa on Kaukasuksella Saksalla, eli eteläisen armeijaryhmän alueella, missä tavoitteena on öljykentät. Siellähän on suomalainen SS-pataljonakin Viking-divisioona Felix Steinerin johdossa. Mutta täällä pohjoisessakin on omat tavoitteensa, ja näistä yksi on Leningradin valtaus Saksalla edelleen. Sitä edelleen siis elätetään sitä ajatusta. Ja saksalaiset suunnitteleekin tämän operaation. Siihen suunnitellaan käytettävän noin 8-10 divisioonaa. Mutta ilmeisesti, en ole kyllä perehtynyt tähän syvällisesti, niin voimien vähyyden takia sitä ei toteuteta kesällä 1942, vaan se suunnitellaan aloitettavan syyskuussa 1942. Ja sitä kun ruvetaan käynnistämään, niin Neuvostoliitto käynnistää oman vastahyökkäyksensä, minkä seurauksena saksalaiset ei ikinä saa niitä joukkoja liikkeelle. Ehkä pelkistetysti näin. Kiitos. Nyt näin puheenjohtajan ominaisuudessa täytyy sanoa, että nyt tiivistämme asemasodasta huolimatta vastaustahtia ja menemme loppuun tiiviillä vastauksilla, jotta pääsemme vuoden loppuun asti. Tehdään pieni koukkaus suomalaiseen yhteiskuntaan. Me ollaan nyt käyty sotaa nimenomaan rintamilla, maalla, merellä, ilmassa. Entäs suomalainen yhteiskunta? Jos Juuso Sämänen aloittaa, riittikö ruokaa, oliko sotavarustusta tarpeeksi ja niin edelleen? Joo, vastaan epäsuorasti, koska katselen tätä lähinnä meriliikenteen kannalta. Tavallaan se, mikä iso muutos tästä tapahtuu, niin nyt
Suomen meriliikenne rajoittuu Itämerelle ja se korkeintaan Saksan hallitsemiin Pohjanmeren satamaan. Ja Saksista muodostuu selkeästi tärkeä kauppakumppani ja yleisesti tavaranvaihdosta käytiin Saksan kanssa. Seuraavaksi tärkeä kumppani oli Ruotsi, mutta Ruotsi oli siinä mielessä ongelmallinen kauppakumppani, koska Ruotsi tuotti samoja metsäteollisuuden tuotteita mitä Suomikin, niin Ruotsin käytännössä myytiin sitä, mitä pystyttiin ja olutettiin loppuisiin. Oikeastaan se, että nämä kaikki tekijät vaikuttavat siihen, että miksi Suomen tuonti ja vienti supistuu jatkosodan aikana. Ja sitten kun vienti supistuu kolmasosaan ja tuonti muistaakseni 40% siitä, mitä se oli vuonna 1939, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että kun rahaa ei tule, niin myös sotatarvikkeita, ruokaa, raakaa, niin me voidaan ostaa vähemmän. Sitten kun Suomi on kuitenkin siitä ulkomaankaupasta riippuvainen, niin siihen tulee päälle vielä kova jäätalvi vuosien 1941-1942 aikana. Itämeri siis jäätyi tuonne Tanskan salmiin saakka, jouduttiin sitä tuontia priorisoimaan. Vaikka priorisointiin, niin käytännössä se kaikki kauppa, mikä meni tuonne eteläiselle Itämerelle ja sieltä eteenpäin, niin Suomeen saapuvia aluksia käytännössä jouduttiin avustamaan vain kahdella jäätyneellä. Muuta ei ollut käytettävissä. Ymmärrettiin, millaisen pullonkaula tämmöinen sitten aiheuttaa ja sitten tämä luonnollisesti vaikuttaa myös siihen, että millä tavalla kotirintamaa ja joukkoja voidaan ruokkia ja kuinka niitä sotatarvikkeita voidaan hankkia. Ja tämä luonnollisesti heijastuu sitten kaikille. Kiitos. Entä Jussi Pajunen? Kiitos. Keskityn tässä nyt lähinnä sotavarustekysymykseen ja nimenomaan ilmavoimien näkökulmasta. Tosiasiahan oli se, että ilmavoimat ja lentojoukot olivat menettäneet heinäkuun 1942 mennessä tuhoutuneena yli 100 lentokonetta, mikä merkitsi noin kolmannesta kaikista sodan aikana käytössä olleista koneista. Saksasta oltiin kuitenkin joko saatu tai saamassa jokseenkin sama määrä hävittäjäkoneita korvaaviksi, ja nämä korvaavat koneet olivat pitkälti saksalaisten länsirintamalta keräämiä sotasaaliskoneita. Niin ikään Saksasta oli saatu pieni määrä Dornier-pommittajia ja oma lentokonetehtaamme oli tuottanut lisää Blenheim-kaukotoimintakoneita. Eli määrällisesti tarkastellen tämä hankinta ja valmistus pystyy korvaamaan tappiot, mutta kokonaisuutena voidaan sanoa, että iskukokokyky oli heikkenemässä, sillä lentokoneet olivat tietenkin kuluneita. Ja toisaalta myös nämä korvaavatkin koneet alkoivat suhteessa heikentymään neuvostoliittolaisiin koneisiin, joita neuvostoliittolainen lentokonetuotanto pystyi kiihtyvällä tahdilla tuottamaan ja toisaalta myös ottamaan käyttöön sitten saamansa länsiapua. Niin ikään ilmatorjunnassa keskeisenä ongelmana oli asekaluston kuluminen, mutta yhtä lailla myös kaluston ja tulenjohtolaitteiden ikääntyminen. Ehkä keskeisenä valonpilkahduksena oli laajentunut ja kehitetty lentokenttäverkosto, mikä paransi toimintaedellytyksiä. Kiitos. Kiitoksia. Sitten oikeastaan tässä on tullut sotavarustus, ulkomaankauppa. Kysyisin täsmäkysymyksen professori Joukolta. Talven 1942 kriittinen kysymys, joka sodan käyntiin ja kotirintamaan liittyy, on sotavanki. Millainen sotavankikysymys Suomella oli käsissä talvella 42? Niin kuin tässä aiemmissa puheenvuorossa jo mun mielestä tai hyvin pelkistettiin, niin yhteiskunta kaiken kaikkiaan oli todella lujilla ja sotataloudessa. Ja tämä ongelma, niin sehän ei ollut pelkästään suomalainen, vaan se oli myös jälleen kerran mennään Saksaan. Saksalla oli merkittäviä ongelmia. Elintarviketuotannossa 41. No, ketkä joutuu kurjimpaan asemaan, niin on sotavankit. Se on niin kuin eittämätön
tosiasia, meillähän hyökkäysvaiheen aikana noin 60 000 sotavankia, puhutaan niin summa hunturalla, ja heistähän kuolee noin kolmannes seuraavan parin vuoden aikana. Ja nyt kun sitä miettii, että mikä on johtanut tällaiseen katastrofiin, niin katastrofihan on, jos ajatellaan, niin siihen johtaa aina useita suhteita. Yksittäinen tekijä harvoin johtaa mihinkään karmeeseen, vaan kun ne huonot tekijät kasautuu, niin silloin käy vähän niin kuin lentokoneonnettomuudessa. Ja kaikki tietysti ruoka oli absoluuttisesti valtakunnassa aika vähän. Mutta sitten ilmeisesti sotavankien kanssa tehtiin sen tyyppinen ongelma, että heistä pyrittiin ottamaan työtehoa enemmän kuin oli tarjota heille kaloreita, jolloin kun sotavankit tietysti heillä teetettiin raskaita metsätyöntä ja muita talvella, niin vastaavaa kalorimäärää ei onnistuttu heille toimittamaan kautta antamaan, kun näistä sotavangeista merkittävä osa meillä huonossa kunnossa on, kun heitä on saatu vangiksi, niin tilanne on näiden kannalta entistä heikempi. Niin ikään päämajassa, niin merkittäviä byrokraattisia ongelmia, jossa kinataan sotavankien annoksien suhteesta, siviiliväestöön ja niin edelleen. Niin näitä kun aletaan kasaamaan ja päälle laitetaan kuljetusongelmat, niin tullaankin siihen tulokseen, että ihminen riutuu ja hiipuu vähitellen pois. Ja tämä on eittämätön tosiasia. Mä en tiedä, kuinka paljon sitä on tutkittu, että miten me oltiin varauduttu yleensä 60 000 sotavankkiin. Sehän on ihan oma huolellinen kysymyksensä, mutta se on sitten jonkun jatkotutkimuksen paikka. Kiitos. Jos edetään sitten syksyyn 42, minuutin lyhyt tiivistys jokaiselta. Jussi Pajunen aloittaa. Millainen oli ilmavoimien iskukyky? Kiitos. Ilmavoimat oli kesällä juuri saanut valmiiksi organisaatiouudistuksen, jossa perustettiin ilmavoimien viestijoukot ja selkeytettiin vastuita ilmatorjunnan ja viestijoukkojen välillä ilmatorjunnan ja ilmavalvonnan kehittämiseksi. Niin ikään moni uudistus oli valmiiteilla, mutta keskeistä oli se, että niin kalustohankinnoissa, uusien teknisten laitteiden hankinnoissa kuin niiden edellyttämän taktiikan ja tekniikan koulutuksessa suomalaiset havaitsivat olevansa hyvin riippuvaisia saksalaisista, minkä takia näitä suhteita pyrittiin maalimaan ja parantamaan. Ja tietenkin keskeisenä asiana voi todeta myös, että suomalaiset alkoivat saada vihiä tutkatekniikasta eli radiovuotaimista, joka näytti tuovan ratkaisua niin ulottuvuusongelmiin ilmavalvonnassa kuin sitten keskeiseen yötorjuntaongelmaan. Kiitos. Juuso Säämänen, riittikö miinoja, kestikö alukset, rasitukset? Joo, lähdetään niistä miinoista liikkeelle. Kotimainen miinatuotanto kosketusmiinojen osalta oli siis saatu jo käyntiin tuossa talvella 1941. Ja erilaisia miinamalleja oli tuossa jo 1941 aikana, siis sodan ollessa jo käynnissä, niin kyetty kyllä kehittämään. Mutta sanotaanko niin, että kosketusmiina on kuitenkin suhteellisen yksinkertainen laite. Hienompia tai monimutkaisempia herätemiinoja, niitä ei kyetty Suomessa tekemään ja niistä oltiin täysin riippuvaisia, että niitä saatiin ihan Saksassa. Muutoinkin siis ei toi suomalainen kosketusmiinojen tuotanto, niin ei se millään tavalla pysynyt perässä, jos noita suomalainen miinasulkuja olisi pelkästään suomalaisella kalustolla tehty. Eli kyllä tässä niin kuin tavallaan Saksan tuki oli siinä mielessä ensiarvoisen tärkeää, että me kulut saatiin laskettua. Torpedoja oli jonkin verran, niitä ei varsinaisesti tuossa vaiheessa tullut lisää. Oli ideoitu, että rakennettaisiin kotimaista torpedoa, mutta se varsin nopeasti se idea hylättiin. Se on aika monimutkainen, hienomukainen laite. Ja se koneisto, mikä siellä torpedon sisässä on. Polttoaineista oli pulaa. Ei ehkä niin kuin suoranaiset, eli merioperaatiot voitiin toteuttaa, mutta jouduttiin miettimään koko ajan, kuinka paljon polttoainetta näissä kuluu. Ja esimerkiksi henkilöstön koulutukseen
ajoharjoitteluun, torpedoryökkäyksiin, niin sellaisia ei voida harjoitella niin kuin harjoittelun mielessä, vaan kaikki sitten kuvia operaatioita toteutetaan. Kiitos. Petteri Jouko, millainen oli maavoimien iskukyky? No isossa mittakaavassa se on jokseenkin sama kuin vuoden alussa. Maavoimien suurimmat sotavarusten hankinnat on tehty jo välirauha-aikana, mutta toisaalta runsas sotasaalis mahdollistaa heikomman aseistuksen korvaamisen uudella ja mahdollistaa sen uuden yhtymän, eli panssaridivisioonan muodostamisen. 42 Henriks pitää tämmöisen ison kokouksen, jos tarkastellaan sotavarustetilannetta. Ja siellä ehkä aika yllättäenkin todetaan, että pääosin se on ihan kunnossa. Tykistö, jalkaväessä jotain tiettyjä käsiasetyyppejä pitäisi uusia, mutta ne on niin kuin kokonaisuutena, siitä ei nähdä ollenkaan hirveän huonona. Heikoimmassa niin kuin tilanteessa on kuljetusvälineet. Ne arvioidaan niin kuin tosi huonoksi tilanteeksi. Viittasin äskeisenkin sotavankin puheenvuorossa kuljetustilanteeseen, niin se on todella merkittävä ongelma. Et kuvaa sitä, että puolustusvoimien tason käsittelevä asiakirjaan kirjataan 3000 renkaan puute. 3000 renkaan puute. Euromasterilta Konalasta löytyy 3000 renkaasta. Mutta se kuvaa sitä mittakaavaa ja sitä ongelmaa, mitä meillä on. Lyhyesti näin. Hyvä. Kiitos. Jos summeraa sitä syksyn 42 tilannetta, niin yleisesti ottaen mehän tiedämme, että tilanne oli rintamilla rauhallinen. Mitä tarkoittaa se, että tilanne on rauhallinen? Se tarkoittaa sitä, että pelkästään syyskuussa kaatuu yli 800 miestä. Eli se on sitä asemasodan rauhaa. Mutta jos katsotaan sitä syksyn 42 tilannetta nyt tavallaan kolmesta eri näkökulmasta, jos professori Jouko aloittaa, että millainen tilanne oli eurooppalaisen suursodan näkökulmasta? Mehän emme olleet minkäänlaisessa tyhjiössä silloin syksyllä 42. Kiitos. Tästä kulmasta, kun katsoin, niin saksalaisten rivakasti alkanut kesähyökkäyshän sehän on taas niin kuin hyytymässä. Liikaa on liikaa, etäisyydet on liikaa, voimia on liian vähän, painopistettä ei ole. Ja sittenhän tietysti niin se iso tapahtuma. Stalingrad niin toteutuu vuoden 1942 lopussa, eli siis kokonainen kuudes armeija tulee jäämään Stalingradin mottiin noin 300 000 sotilasta. Kun tähän lasketaan tähän kokonaisuuteen, suursotakokonaisuuteen vielä Pohjois-Afrikka, jossa liittoutuneet ovat pääsemässä niskan päälle vähitellen, ja Alamainissa ja sitten maihinnousussa Tunisia, niin sota on niin kuin näyttää kääntyvän liittoutuneiden puolelle ja meidän johdossakin se kyllä aletaan tiedostaa. Jos isossa kuvassa tilanne näyttää tältä, Juuso Säämänen, mainitsit tavallaan sen kauppavaikeudet, yhteydet Ruotsiin ja niin edelleen. Miltä tilanne näyttää Itämeren piirissä syksyllä 42? Joo, siis Suomi ja Saksa käy sukellusveneiden torjuntataisteluita. Taisteluita, niitä neuvostosuhteita vastaan. Jo itse asiassa ovat jääneet tuosta kesästä lähtien. Ja Neuvostoliitto pyrki häiritsemään, ellei jopa niin kuin katkaisemaan siinä kuitenkaan millään tavalla onnistumatta, niin sekä Saksan meriyhteyksiä että sitten Suomen yhteyksiä Ruotsiin ja Ruotsista eteenpäin. Kaiken kaikkiaan niin kuin loppukesästä lähtien, jos tarkastellaan, niin muistaakseni suomalaisia kauppa-aluksia menettää 7 kappaletta sukellusveneiden torpedoja ja suunnilleen saman verran ulkomaalaisia aluksia Suomen rannikon tuntumassa. Ja tähän sukellusveneen uhkaan ja taisteluun sukellusveneitä vastaan suhtaudutaan syksyllä äärimmäisen vakavasti. Ehkä hyvänä osoituksena on se, että jopa sukellusveneitä käytetään syvyyspommeina varustettuna tavallaan pinta-aluksina torjumaan niin kuin neuvostosukellusveneitä. Ja oikeastaan siis suomalaiset sukellusveneet saa silloin syksyllä 1942 upotettua 3 neuvostosukellusvenettä tuolla Asenmeren alueella, lisäksi sitten suomalaiset pyrkii,
sitten moottoritorpedoveneiden toiminnalla tuolla itäisellä Suomenlahdella vaikuttaa tähän sukellusveneiden toimintaan siten, että suoritetaan niitä iskuja ja partioita Leningradin ja Lavansaaren välisellä alueella, ja Lavansaari on siis se viimeinen etutupikohta, josta ne neuvostosukellusveneet lähtivät sitten Kriittylään tuon Suomenlahden suuntaan. Kiitos, ja Jussi Pajusta pyydän tiivistämään, miltä näyttää tilanne Suomen näkökulmasta. Kiitos. Suomen kannalta ei varmasti ollut hirveän paljon muita vaihtoehtoja kuin olla odottavalla kannalla. Toki on todettava, että ennen kaikkea ilmasodan käynnissä voimasuhteet alkoivat kääntyä Neuvostoliiton hyväksi. Syksyllä ilmavoimiesikunnassa arvioitiinkin, että Neuvostoliitto oli ryhtynyt käyttämään lähes yksinomaan uusimpia lentokonetyyppejä myös Suomen rintamalla. Ja käytännössä tämä tarkoitti sitä, että neuvostoliittolaiset lentäjät uskaltautuivat yhä useammin ilmataisteluun, mikä sitten myös merkitsi lisääntyviä tappioita suomalaisille. Kiitos. Kuten tuossa edellisessä puheenvuorossa tuli ilmi, oikeastaan syksyllä 1942 ne kaksi avainasiaa, joiden välillinen vaikutus sitten heijastui Suomeen, oli tietysti liittoutuneiden maihin nousu Pohjois-Afrikassa, ja sitten tavallaan siellä El Alameinin panssaritaistelu. Ne yllättävää kyllä näkyivät päämajan käytävillä myös Mikkelissä nämä suursodan kaiut. Miten meille tulee tässä suursodan melskeessä käymään? Viimeisenä kommenttina pyytäisin yhden viiva kahden lyhyen ajatuksen verran tiivistämään tai nitomaan vuoden 1942 sodankäynnin yhteen omasta näkökulmastanne. Jos professori Jouko aloittaa yleistilanteesta ja mennään sitten järjestyksessä. Jos summaisin, niin melankolien metallinen maku jää maistumaan. Eli kyllä Suomi on riippuvainen Saksasta. Se on pyrkinyt noudattaa omaa politiikkaansa muun muassa Leningradin. Murmanin rataan liittyen, niin kuin omissa puheenvuorossa on pyrkinyt valaisemaan. Kansakunta rakentaa tulevaisuutta edelleen sodan ehdoilla. Meillä on satoja tuhansia miehiä edelleen rajoilla turvaamassa maata yhtäältä ja toisaalta pois rakentamasta kansakuntaa. Suuria poliittisia ulostuloja ei sodan lopettamiseksi vielä ole. Niin ikään suuria sotataidollisia innovaatioita vuonna 1942 mun mielestä maanvoimassa merkittävästi nähdä. Kiitos. Jussi. Joo, jos tosiaan tarkastellaan merivoimien toimintaa kokonaisuutena, niin siihen eittämättä vaikuttaa sen laivastovoimien heikko alustilanne, eli joudutaan taistelemaan merimiinoin ja rannikkojoukkojen siten, että miehiä tuolla saaristossa kaatuu taistelussa. Rajallisilla resursseilla käydään sotaan niin hyvin kuin on ylipäänsä mahdollista. Oikeastaan sodankäynti muuttuu vasta sitten vuonna 1943, kun olosuhteet saadaan lisää ja kyllä huomattavasti mahdollista. Kiitos. Jussi. Kiitos. Vuoden 1942 aikana voi todeta, että ensinnäkin saatiin koottua ja analysoitua loppuun hyökkäysvaiheen kokemukset ja käynnistettyä niiden perusteella ne tarvittavat kehittämistoimenpiteet, jotka koettiin välttämättömiksi niihin käytössä olevien resurssien, kun sitten ehkä kokemusten saattelemana ensimmäisten taktisten oppien pohjalta. Niin ikään vuoden lopulla olivat kivat hankintaneuvottelut käynnissä Saksassa koskien niin raskasta ilmatorjuntaa, radioluotaimia kuin sitten myöhemmin hävittäjähankintoja liittyen. Ja näiden tavoitteena oli saattaa ilmavoimat niin määrällisesti kuin laadullisesti ajantasaiseksi ja vastata siihen haasteeseen, mitä myös Neuvostoliitto oli laadullisesti sotateollisuudellaan rintamille tuolta. Kaiken kaikkiaan vuosi 1942 oli kiivasta uudistamisen ja kehittämisen aikaa ilmavoimassa. Kiitoksia. Olemme käyneet nyt reilun tunnin verran hyvin monipolvista ja erittäin kiintoisaa keskustelua. Asiantuntijat ovat hahmotelleet niin maa, meri kuin ilmavoimien näkökulmasta jatkosta vuotta 1942. Kun
kirjoitin tässä itselleni tavallaan yhteenvetoa siitä, että millaisia näkökulmia keskustelijat nosti esiin, niin kyllä monessa puheenvuorossa tuli esiin se, kuinka Suomi oli odottavalla kannalla. Mitä pidemmälle vuosi 1942 eteni, ne suursodan kaiut piti ottaa päämajan käytävillä yhä selvemmin huomioon, ja tasavallan presidentti piti ne ottaa huomioon, jonka aktiivisen roolin professori Jouko toi hienosti esiin. Niin ikään tässä keskustelussa tuli hyvin esille se, että jos katsotaan vuoden 1942 vinkkelistä, niin Suomi sodan osapuolena oli kiinnostava Suomen rajojen ulkopuolella kahdesta eri tekijästä. Ja ne näkyy tuolla kartalla, mihin keskustelijat moneen otteeseen viittasivat. Miten käy Leningradin valtauksen ja toisaalta miten Murmanin rata ja sitä kautta kulkeva materiaaliapu kulkee. Nämä oli ne kaksi tekijää, jotka hyvin nousi herrojen keskustelussa mielestäni esiin. Mutta se, mikä sitten nousi myös oikeastaan lopullisena johtopäätöksenä esiin, oli se, että kun vuosi 1942 taipui lopuilleen, niin ei sota edelleenkään ollut mihinkään loppumassa. Eikä ollut minkäänlaista käsitystä, ei kenelläkään, ei sodan johdolla, ei poliittisella johdolla, puhumattakaan sitten kansalaisesta tai rivimiehestä, joka siellä poterossa pelkäsi. Sodan loppuminen ei ollut horisontissa. Viimeisen puheenvuoron haluaisin vielä antaa lyhyesti professori Joukolle. Me ollaan tässä keskusteltu nyt, mikä se Suomen tilanne oli vuoden 1942 lopussa, mutta kun katsotaan suursotaa, niin Pohjois-Afrikkaan noustiin maihin, siellä käytiin tietyllä tavalla taisteluja. Miten kiteyttäisit tavallaan tämän suursodan tilanteen Suomen näkökulmasta vuoden 1942 loppuvaiheessa? Niin kuin ehkä aiemminkin sanoin, niin kyllä se, kun Suomesta sitä katsoo, kyllä se sota on niin kuin eittämättä on kääntymässä lännen suuntaan. Kun tähän lisätään vielä tähän Pohjois-Afrikan ja Stalingradin lisäksi se, että Yhdysvallat on mukana Pohjois-Afrikan operaatiossa, eli ei pelkästään ole Tyynellä merellä, vaan resursseja alkaa tulla myös Euroopan läheisyyteen. Yhdysvallat on jo vahvasti lendlisin mukana Neuvostoliiton varustamisessa. Ajatellaan, että Yhdysvalloista tulee 400 000 kuorma-autoa Neuvostoliittoon. Niin kyllä se niin kuin Suomessa on kääntymässä tähän. Ja onko se sitten 43 vuoden alussa, kun tämä Paasosen kuuluisa esitys hallitukselle, jos todetaan, että tämä ei hyvältä näytä. Kiitos näissä hieman pessimistisissä, mutta totuudenmukaisissa tunnelmissa. Kiitokset yleisölle ja annetaan aplodit meidän esitykselle. Muistutan vielä, että seuraava esitelmätilaisuus tässä samassa tilassa 2. marraskuuta jatkosodan tiedustelutoimintaan liittyen. Informaatiota tulee jäsenkirjassa.